Löydettiin Vili Sillanpää, sulla oli eka matsi takana. Miten lähti turnaus liikkeelle? Yllättävän hyvin sanotaan, että en ole ottanut tuommoista lähtöä venäläistä vastaan oikeastaan, että oli tosi tyytyväinen tähän, että oli yhtäläinen painia. Sitä kautta pystyn lähtemään ihan hyviä hyökkäyksiä tekemään. Ihan tyytyväinen on. Mites, minkälainen kausi sulla on ollut ja missä vaiheessa nyt mennään? Onko kausi aluilla vai lopulla? No nyt on yhdet kisat on tässä syksyllä ollut Baltian maiden mestaruuskisat viime viikonloppuna ja siellä meni ihan hyvin ja ensi viikonloppuna katsotaan lähteekö Kutka vai käykö Suomen kisat täällä Freestyle Cupin, että sitten SM-kisoihin helmikuun alkuun se tähtäin kuitenkin. Tämä on siinä mielessä alussa tämmöistä vähän herkistelyä. Että peruskunto on haettu tuossa nyt koko syksy, että nyt on tämmönen kisakausi alkanut oikeasti. Minkälainen kisa tää Helsinki Open on sit sun kisakalenterissa? Tykkäätkö tästä, mikä se on hyvää? No tykkään kyllä silleen, että on tullut monen vuoteen oltu täällä. Että tää on tosi... kun täällä on paljon painijoita, niin se lisää aina tunnelmaa täällä ja mukava käydä siitä. Saa hyviä kansainvälisiä matseja. Se on tosi hyvä kisa. Hei kiitos ja tsemppiä, katsotaan miten pitkälle kantaa. Kiitos.